Jees, tervehdys maanarvoisat katsojat ja tervetuloa uuden videon pariin. Tosiaan mä olisin tehdä teille videon. videomessa mä on puhun vähän tämän kanavan tulevaisuudesta. Kuten te tiedätte, tämä kanava alkoi ihan pelkästään Fortnite Gameplay-kanavana. Mä en silloin mitenkään hirveästi hienostelu, mä en tehnyt mitään skinikilpailuita, mä en tehnyt pikkukuvia, mä en editoinut videoita. Se oli vaan ihan raakaa gameplaytä ja siitä me ollaan tultu aika pitkä matka ja muututtu paljon kanavana. Öö, katsojilta saanut vinkkejä tai mitä haluaisi nähdä ja mä oon yrittänyt niistä ottaa opikseni ja tehdä sen mukaan vähän mitä katsojat haluaa nähdä ja mitä mä, niin kuin mitkä sopii mun kriteereihin mitä mä haluan tältä kanavalta ja tosiaan ihan suoraan sanottuna hirveästi ei kannata odottaa Fortnite gameplay videoita mä en hirveästi pelaa enää Fortnitea niin pelinä jos ollaan ihan rehellisiä mutta Fortnite-kontenttia tulee öö, mä veikkaan, että voi tulla haasteita Skinikilpailuita tulee ja kaikkea tän tämmöstä tulee, mutta ihan raakaa gameplay-videota tämmöstä tuskin ihan hirveästi tulee jotain niinku että high kill solo tai näin. Se on varmasti opetusvideo tai skinikilpailuita tämmöstä. Tänne kanavalle tulee kaikkea mitkä liittyy niin kuin mun oikeeseen elämään niin kuin olisin mallittunut Conqueriin, niin sen kautta varmaan tulee jotain yhteistyövideoita ja sitten tulee näitä, että mä reagoin katsojen setuppeihin, teen omasta setupista videoa, puhun vähän mun mielenterveysongelmista ja muita pelejä, mitä mä, pelaan, mä teen niistä videoita. Mä veikkaan, että se on aika lailla kanavan tulevaisuus. Öö, tietenkin mä yritän aina ottaa teiltä, teiltä niin kuin mitä te haluatte nähdä ja mennä sen mukana. Öö, Mulla on tosiaan se elämäntila nyt tällä hetkellä, että mulla oikeastaan streameissä niin Fortnite ja GTA on niitä isoimpia juttuja, mikä takia katsojat katsoo mua ja supaa mut ja näin poispäin. Ja suoraan sanottuna tällä hetkellä kumpikaan peli ei mua hirveästi kiinnosta, muuta kuin jos kinikilpailu tätä teet Fortissa. mutta mitä mä nyt oon ajatellut tehdä, niin <coughs> mä pidän nyt viikon pari taukoa, koska mä oon yrittänyt väkisin nyt striimata lyhyemmillä tauoilla, ja striimata, striimata sitten vähän niinku puoli väkisin, vaikka on ollut inspiraatiota ja striimin laatu on kärsinyt sitä suuresti. Joten mitä mä oon päättänyt tehdä, niin mä nyt otan viikon pari taukoa ja sen jälkeen jatkan striimeissä GTAlla, GTAlla, skinikilpailuilla ja Marplasilla tämmötteillä. Ja teen teille niistä sitten videota, mitä ikinä pelaankaan, niin teen teille sen videota niistä. Öö, se, on, se on suunnitelma tällä hetkellä, ja sitten mä tosiaan hain tonne vartijan koulutukseen ja turvallisuusalan koulutukseen, niin sitten tosiaan jos mä pääsen sinne, niin sitten mun elämä tulee muuttumaan aika paljon, koska sitten mä pääsen varmaan vartijan töihin, joka on tällä hetkellä mun unelma ja näin poispäin. Mutta youtube kanava ehdottomasti ei missään nimessä tule kuolemaan. Mä ehdottomasti tuun tekemään tänne kontenttia, sitä mä en ole vielä sata varmaa, että minkälaista kontenttia, mutta saa nähdä, saa nähdä. Striimeistä en osaa vielä sanoa sen enempää. Mä yritän, siis striimaaminen on edelleen mun ammatti, ettei kannata nyt pelätä, että mä lopetan striimaamisen. Mä nyt vaan pidän pienen tauon. Ihan vaan striimien laadun takia. Mulla on vähän semmonen elämäntyyli, että laatu korvaa määrän. Ja mieluummin että mä striimaan nyt huonolaatuista striimiä väkisin joka päivä. Ja ja ihan, ihan burnouttiin, niin ei ole, sen, ei kontentin väärti. Joten mä oon nyt vähän aikaa ja sitten tuun, tuun takaisin uusilla voimilla. Ja taas laadukkaampaa kontenttia. Mutta tota, ei kai siinä, laittakaa ensin tuonne kommentteihin, että minkälaisia videot teitä voisi kiinnostaa, öö, niin mietitään, mietitään, sitä, sitä ja muistakaa että tykkäys videolle, jos tykkäsitte ja ei kai tässä sen enempää tuu mieleen. Jatketaan tästä, nähdään seuraavan videon parissa ja se on heipä hei, heipä hei.